mulla meni hermo tämän kuvaamisen kanssa. Nyt tämä kamera toimii vihdoin. Ja anteeksi, mun pitää tehdä näin. Oho. Kato, näkyykö? Mä en tiedä. Aika huonosti näkyy, nyt on liian kirkas. Eli muistakaa tilaa kanava, että saadaan 600 täyteen. Joo. Ja sitten ei missata uusia videoita. Ja nyt mä saatan korjattua vihdoin. Ja puolen tunnin visionilla. Toivottavasti tää nyt ei mene rikki. Uudelleen, kun pitää muokata.